Heippa hei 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 kaikille ja hyvää päivää jokaiselle. Tänään suuret onnittelut Eerinille. E-R-I-N. E-R-I-N. Onnea sulle Eerin. Onnittelut Eerinille tänään. Onnittelut Eerinille tänään. Paljon onnea sinulle Eerin. Onnea Eerin. Onnea Eerinille. Lalalala. Onnea. Eerin, onnittelut Eerinille. Joo, niin. Niin. Onnea Eerin. E-R-I-N. Onnea. Hei hei. Hei hei. Hei hei. Eerin. Moi moi.